se on NIPVITT, porukka joilla isommat on kiivekset. Niillä on palleja, niin on sitä munaa, niin massiivista tarvitsee jo asenkantoluvan. Last summer we heard that halfpipe skiing would be in the Olympics. We didn't really know how to train halfpipe, so we tried all sorts of things. Eventually it got a little out of hand, and that's why we had a late start for this season. This is my life, this is Nipu's life. Pari hyvä klippi ja saatiin ja Tommi kyselee, eikö lähettäis jo baariin. Kamat kasaan ja pillit pussi, sen jälkeen Jussi voi lähteä.